kaksi, yksi. Aja. Hyppää ehkä 50, 90 vasen aukee 100. Oikee täys 70 yli ja oikee eli oikee nopee leikkaa, oikee nopee leikkaa ja vasen nopee leikkaa. Hää vasen laita 90 oikee leikkaa 100. 90 oikee ahdas keskellä hyppää ehkä keskellä hyppää 70. Oikee täys, älä, 100, huomio, häävasen laita, taka vasen, älä, häävasen laita, 70. Ko oikee, röykkyjä, 50. Oikee eri, hae oikee laita, 100. 90 oikee, vasen nopee, leikkaa, 100. Vasen täys, leikkaa, vasen täys, leikkaa, 150, oikee hidas, leikkaa, hae oikee laita ja suoraan, 100, taka oikeen, 100. Vasen hidas, leikkaa, 70, yli 150. Vasen nopee, 70, oikee hidas. Vasen täys. Oikee nopee, leikkaa, 90, oikee, aukee. Vasen hidas, aukee. Suoraan. Oikee nopee, leikkaa. Vasen nopee, leikkaa. 70. Suoraan, 100. Oikee täys, 70. Yli ja oikee eri. Oikee nopee, leikkaa. Oikee nopee, leikkaa. Vasen nopee, leikkaa. Hää vasen laita, 90. Oikee, leikkaa. 100. 90 oikee, ahdas, keskellä, hyppää, ehkä, keskellä, hyppää, 70, oikee täys, älä, 100, huomio, hää vasen laita, taka vasen, älä, hää vasen laita, 70. Ko oikee, röykkyjä, 50. Oikee laita, 100. 90 oikee, vasen nopee, leikkaa, 100. Vasen täys, leikkaa, vasen täys, leikkaa. 150, oikee hidas, leikkaa. Hae oikee laita ja suoraan, 100, taka oikeen, 100. Jouhee, vasen hidas, leikkaa, 70, yli, 150. Vasen nopee, 70, oikee hidas. Vasen täys. Oikee nopee, leikkaa, 90, oikee, aukee. Vasen hidas, aukee. 90 vasen ahdas.